Pieni pyyntö tuonne miksausosastolle. Voisiko rumpalille laittaa vähän trumpetteja tulemaan, jos se on mahdollista? Kiitos. Ja myös, jos kaikkia muita soittimia rumpalille monitoriin saisi kuulumaan, niin se olisi myös bussaa. Kiitos. Tässä vaiheessa haluaisin esitellä erään bändimme jäsenen. Hän on tuolla basistin varressa. Hänen nimensä on Steffe. Woo! Bravo! Ja saman hengenvetoon esittelen myös toisen bändimme jäsenen kitaran varressa. Hänen nimensä on Ilkka. Seuraavaksi soitamme kappaleen, jonka nimi on Yksin. Se on nopea, mutta me koitamme pysyä perässä.